Se on moro, ja tervetuloa jälleen Terrarian pariin. Aha! Okei, banin pystyy näköjään. Consume on tullut, vaikka mä syvällässä. Mä saan valtaa takaisin. Kätevää. Joo, viimeksi ruvettiin muun muassa, tai no, viimeksi tapeltiin Slime Rainin kanssa ja sitten saatiin, kun meillä on nyt noita heppuja tuolla, niin saatiin tää Bugnet, niin mä oon nyt keräillyt näitä. Nää kyllä on hirveän hyviä, 10% ja 25%, ja se vissiin se kultainen, minkä mä tapoin viimeksi, niin se olikin kultainen perhonen, josta ois saanut. Se oli niinku melkein parhaimpia noita beittejä. Mennäänkö vaikka kalastaa hetkeksi? Mä oon nyt sitten tätä kuitenkin... Voitais tänään mennä tonne luolailemaan, mutta jos nyt kalastaa hetken. Mä oon jatkanut noita reittejä tonne. Tonne päin ja... No tota en oo itse asiassa päässyt jatkaan. Mä voin näyttää, että miksi, mutta... Squirrel. Lintu! Tse. Lintua on muuten aika vaikea sakkiin. Jos toi ei ois lagannut tossa, niin mä olisin saanut sekin. Mutta pystyttäisikö me nyt kalastaa täällä? Kun meillä on niitä beittejä, tosin mä tiedän onko nää beittejä. Kaipa nää on kuitenkin pakollisia tähän. Häh, sainko mä jotain? Ne. Vai teinkö mä sen vaan väärin? Tää käy kyllä aika vaaralliseksi tää kalastaminen. Kuinkahan paljon, siinä oli joku raja kans, että paljonko kalastamiseen tarvii tota... vettä. No. Okei. Okay. Teräsin, että mä koitan kalastella tässä ja sitten katsotaan, mitä mä saan saaliiksi. Musta tuntuu, että jos mä kalastan tässä, niin mä saan aina näitä. Taikka sit se vaan johtuu tosta. Se vissiin toi beitti varmaan vaikuttaa kans siihen, että... minkä tyyppisiä kaloja saa. Mutta pystyskö... Olikohan tässä joku semmonen, että... Jos kalastaa esimerkiksi maan alla, niin täällä olisi jotain erilaisia. Voinko mä kalastaa tässä esimerkiksi? Ahaa! Näköjään tässä pystyy ainakin kalastaa. Mä lueskelin tossa vähän... Mä odottelin tätä kalanappaa, niin lueskelin, miten tää kalastus toimii, niin... Ilmeisesti... eka katsotaan... Se pitää olla niinku... Se pitää olla se... Ensinnäkin se... määrä paljon, kun pitää olla vettä, niin se on 75. Eli... pinta-ala pitää tän niinku... No, periaatteessa se on tilavuus, mutta kun tää on 2D-peli, niin se on niinku pinta-ala. Niin ensin sitä katsotaan... tää... Et kuinka pitkä tää on. Ja sitten tästä suoraan alaspäin, mutta esimerkiksi tää alue, mitä täällä takana on, niin tätä ei lasketa, koska se ei ole suoraan tän viivan alapuolella. Vaan kaikki semmoitteet vesipalikat, mitkä on suoraan tän alapuolella, lasketaan siihen 75. Ilmeisesti tässä alueella, missä mä nyt kalastin, oli 75. Tai mä sain taas ton bassin, jotenka. En tiedä, onko tää hyvä. Tai siis, että mitenkä tää kalastus ton osalta toimii, että... Mistä se lukee 3? Ai niin, ja mulla on 3 beittiä aivan, mutta... Make sense. Mutta niin, en tiedä, että mitenkä saa erilaisia kaloja, koska mä oon saanut aina tuota päässä. Ehkä mulla on vaan käynyt huonoa tuuria. No, kalastetaan nyt vielä vaikka nää mitä mulla on tässä kädessä. Tai siis, noin 3 beittiä. Tää yksi oli muuten skorpioni. Se mä ainakin käveli täällä luolassa. Kalasaalis sen kun paranee, mä sain kengän. Merilevää. Mutta tossa tuli joku muu kuin bass ja se on muuten sininenkin. Specular fish. Ja itse asiassa näissä on joku tietty mahdollisuus, että käyttääkö se tota syöttiä vai ei. Ja tää ei oo nyt käyttänyt multa yhtään syöttiä. Mutta ehkä mä nyt
jätetään tää kalastelu vähäksi aikaa, säästetään vaikka noin syötyt. Jos me löydettäisiin joskus se NPC, joka antaa meille kalastustehtäviä. Minähän mä laittaisin peitit. Ehkä mä laitan ne tänne. Old shoe, seaweed. Tekeeköhän näillä mitä? Pakko säästää kaikki. Specular fish ja toi. Haluanko mä säästää oravan? Se oli vissi jotain terraarioita. Et sä pystyt tekemään semmosen lasiterraarioja ja laittaa sinne jotain eläimiä, mutta mä en tiedä, voiko näitä. Ehkä voi tehdä jonkun oravaterraarionkin. Mutta ehkä mä en tarvi oravia ja pupujakaan mihinkään. Just nyt. Joo, mut mennäs luolalle. Mennään vaikka eka tänne päin. En tiedä, riittääks mulla nää. Pitäisikö mun tehdä lisää näitä? Tehdäänpä se varmuuden vuoksi lisää. Tuolta ja tosta. Montako tehdään? Kato verran. Mennään kahden loppu heti. Sitten Minecraftiin ja... Din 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 din. Kuinka nopeasti mä pääsen meneen tällä sillä lailla, että näin. Tuolla on joku kultakala. Tässä kävi tämmönen pieni vesivahinko. Tuolta löytyi semmonen... Tuli vastaan semmonen luola ja mulla ei ollut valoa siinä, niin mä en nähnyt sitä, niin sieltä tuli ihan hitaasti tuota vettä. Kaikki tämmöitä kolos, mitä tässä oli, niin tuli täyteen. No, täällä alkaa tulee jotain mielenkiintoista. Tuo alhaalla on vissi joku arkkukin. Tossa olisi muuten ansa. Onko mulla... Voisi laittaa rahat pois jo. Ottaa sen achievementin, että kuolee ansaan. Täällä alkaa tulee Crimsonia. No. Toi jatkuu tonne, mut ei nyt mennä Crimsoniin tänään. Mennään sit kurkkaa ekana mitä täällä arkussa. Mulla kyllä loppuu happi tän. Saisinko olla kaivettua tänne kolonin teille, niin ennen kuin happi loppuu. Noni. What do we have here? Quick blizzard in a bottle. Otetaan semmonen. Päästään tuplahyppäämään. Ice machine, used for special crafting. Oho, se on joku crafting stationi. Tai storage recall poison, jari. Mistä toi ääni kuuluu? Toi on muuten noita tota... toi tuli Crimsonista. Bloodcrawler. Mä en ehkä halua... jutella sen kanssa. Mut laitetaan sitä meidän... possu tänne ja... Pistetään kolikot tonne. Tää on aika hyvä tapa, jos kun tää ei suostu stäkkäämään niitä täällä, niin shift-klikkaa ne eka tänne, niin ne stäkkääntyy ja shift-klikkaa ne takaisin. Ei tarvi ruveta häsläämään niiden kanssa sen enemmän. Mitenköhän mä pääsen tosta eroon? Jos mä menen tosta lävitten, niin toi varmaan tappaa, mutta sillä on... No ei sillä kyllä niin paljon HP:ta. Dead. Ouch. Täällä tulee näköjään täällä jääveressä tulee tommonen chilled debuffi. Kun se lähtee pois sit kun nousee tältä. Tai se sit tulee toi sekuntimäärästä kun nousee tältä pois. Hidastaa liikkumista.
Vittu mitään taas tästä. Soihtu ei täällä sulattaa jäätä, tuollakin joku tommonen. Mut kokeillaan nyt tätä. Saatasko me tästä achievementti? 87. 87. Watch your step. Snaps in half by a poison dart. No, miksi mä päässyt klikkaamaan sitä? Ai niin joo, kun tässä on tää Juvers Slain screen, niin se ei saa sen näyttää sitä. Joo, mennään piiloon. Mä en katsotaas, mikä se oli täällä. Tossa on siis se logi. Become a victim to a nasty underground trap. Visiin voi ottaa kivestäkin päähän tai jostain muusta. No, mutta se oli yksi achievementti. Me oltiin niin taitavia viimeksi, että me ei oo osuttu, niin... Nyt oli sitten, nyt täytyy sitten ottaa. Joo, mikäs tää Ice Machine? Jännä. Sillä voi tehdä... Frozen table ja tämmösiä. Aa, niin voi käyttää ice blockeja noin. Se on kyllä mun mielestä vähän tyhmää, että näihin tarvii aina jokaiseen... oman tämmösen. No toisaalta, No joo, siinä ehkä sen järki, että... Sitten tää crafting-ruutu ei oo täynnä kaikkea. Kaikkea mahdollista. Oho, frozen campfire. Oho. Nyt pystyyks noita... Mietin, että onko noi ice torchit arvokkaita. Mitä Logan sanoo meidän ice torcheista? Jos niistä voi tehdä jotain. Joo. Frostburn arrow. Vähän tekis kyllä mieli tehdä tommonen... Vitsillään tommonen... Tommon. Frozen campfire. Se on ihan sama kuin tavallinenkin campfire. Siis periaatteessa ihan sama, mutta... Erinäköinen vaan. Toimii samalla tavalla, sanotaan näin. Uhuhu. Aika siisti. No, sellaista oli tuolla päin. Mennäisikö sitten vaikka tonne toiseen suuntaan, paitsi katsotaan eka... Meillä on vielä jotain lootteja täällä. Archery potion. Semmosta me tuskin tarvitaan just mihinkään. Otan noin torchikki vaikka tänne. Mining potionia voisi tarvita jossain kohtaa, mutta en käytä sitä turhaa vielä. Tai no siis, en mä nyt olla säästeleen, kun mä yritän olla mahdollisimman paljon säästelemättä noita, mutta... Ei mun tarvi vielä käyttää sitä mihinkään. Joo. Oho, mä oon saanut muuten 10 tähteä, pitäisikö tehdä näitä... Mana-krystalleita. Jin. Paljon mulla on manaa nyt, 160. Cool. Mennään sitten alaspäin. Mä tekis kyllä mieli vaihtaa toi päikseen tosta. Noin päin. Niin sitten, koska todennäköisesti mä haluan oletuksena mennä tähän suuntaan. Mutta nyt sitten kysymys kuuluu, että pystynkö mä tekemään näin, pystyn. Eli tossa jos painaa... Hei, sen on skorpio. Jos painaa ylös tai alas tommattessa... Miksi tätä nyt sanois? Junctionissa. Hei, tossa on muuten mato. Madosta sai vissiin aika hyvä. Beiti, 25. Tää oli tää nuotio täällä muuten alun perin... ...sammutettuna.
se oli tämmönen ja oli jotain luurankoja tässä on sitten. Hieno. Oho, siinä on tommonen slime. Pistäisinkö mä jyrään sen tällä? No ei se tullu vastaan tossa. Se olisi todelleen pakkokin. No mä en saa näitä mitään tapettu. Mä vaan kuolen niille. Pitäisikö tähän laittaa jotain blokkeja, ettei noin tuu tästä läpi. Okei, okay, health potioni. Hyvätäs pois mä enkaan tästä. Täällä oli jotain luolaa, mitä me ei oo tutkittu tuolla päin. Mutta suljetaan tää nyt tästä toista. Noin. Ja jatketaan tätä Minecraft-trackia vähän alaspäin. Jos mä onnistun tässä. Nope. Tässä olisi toi slime, tulisiko tu... Saisinko mä yrittää tämän slimin nyt? Hei, mikä tuolla on? Toivotaan se muuta. Se muuten otti damakeen. Mut se ei kuollu siihen. Pyytään uusiksi. Ahaa! Vehicular manslaughter. Defeat an enemy by running it over with a minecart. Päivän toka achievement. Katsotaan mitä täältä löytyy, ainakin tommonen arkku ois tossa. Mitenkään mä pääsen tonne arkulle? Toi on kyllä hankalaa toi. Mä jään jumiin aina tohon minecarttiin. Jos tulee jotain vihujakin vastaan. Band of Regeneration. Sekin varmaan auttaa meitä. Mä jään jumiin aina noihin... Tuohon minecarttiin, ja sitten kun tulee jotain vihuja, niin mä kuolen niille, kun mä en pääse irti sitä minecartista. Sille pitäisi olla joku hotkey. Siinä on tänne wooden beami edessä. Oho. Ja laittaa se tollain, ettei voi laittaa vahingossa. Oh, sieltä tulee taas lepakko. Tähän niitä ei voi pistää ihan tolleen. Lepakko. Voinko mä ampua tällä jousella? Se ei ollut jousi, se oli jojo. Näin. Kätevää. Tää on hyvä, että näitä pystyy pistämään tolleen. Viistosti. Muuten taas aika hankala. Oh, sieltä tulee skeletoneja ja mother slimeja. Otetaan tohon tommonen, niin sieltä ei väri mitään tänne. Dun dun dun. Tänne asti on kaivettu toi, tuolla olisi muuten yksi tommonen sydän. Yksi sydän olisi siellä. Täältäkin löytyy arkku. Katsotaas mitä täällä on. Vesiarkku. Vesiarkkuja meille ei tainnut vielä olla. Flaming arrow. Breathing reed. Tota mä en kyllä halua säästä. Wooden beam. No, breathing reed nyt ei oo mikään hirveä hyvä. Se vähän nostaa tota. Ja sieltä tulee mato jostain. Tuolla on muuten noita hämähäkkejä. Mikä tarkoittaa, että täällä on jossain. Jossain on sellainen hämähäkkipaikka, mutta mä en kyllä näe semmoista äkkiseltä. Mutta jostain niitä tulee. Ja tästä toi arkku kans messi. Kerään nää platinat tästä. Meillä alkaa olemaan platinakin aika hyvin. No, mutta... Me ei ehditä
ehditä, kun tonne menee sen... Mä kyllä kuolen, jos mä lähden hakemaan tätä sydäntä, mutta... Koitetaan hakea se vaikka ensi kerralla. Heti alku. Ei sen oo muuten yksi arkku vielä, mikä voisi ottaa mukaan. Mutta mennään nyt tonne baseen takaisin tsekkaamaan, että kuinka paljon mulla alkaa olemaan noita metalleja, että pystyisinkö mä tekemään parempaa haarniskaa esimerkiksi. Tarvii jonkun stopperin tohon. Pystynkö mä nuijiin näitä tota... ihan vaan tästä? Ei. No, mutta nyt mulla on... topperi tossa. Katotaas sitten. Mulla on niitä metalleja täällä. Tungsten ore alkaa olla 102. Joka todennäköisesti mulla on noita baarejakin niin paljon, tarkoittaa sitä, että mä saan nyt tungsteni harniskat tehtyä. Mutta katsotaan sekä nää muut. Lyijyä. Tinaa. Oho. Sitten tuli sininen näköinen stäkki koko tommonen. Ja sitten... sitten meillä on platinaakin jo aika paljon. Mutta siitä nyt ei saa tehtyä vielä kuin jonkun ehkä paremman aseen tai työkalun. Mutta sen sijaan voisin kyllä heittää näitä tänne. No ja se on heitä apka tonne. Sen sijaan mä voin tehdä tungsteenista todennäköisesti. Mulla oli hattu. Tuohon menee 30. Tuohon menee 25. Joten tehdään yksi haarniska ja yksi greaves. Hieno toinen punainen noissa platina. Platinakamoissa. Sitten kaivetaan meidän hattu jostain, missä se olisi. Se on teel. Hehe. Mitenköhän näin sai helpoiten? Saiks ne jotenkin tälläin joo? Näetkin kyllä. Hehe, 16 defensea. Mikä näissä on set bonus? Set bonus plus 3 defensea. Harniska upgradeattu, jee! No. Päivän saldo. Muutama arkku ja... pari achievementtia ja uudet harniskat. Ensi kerralla mennään ehkä takaisin tonne alaspäin ja katsotaan päästäänkö me, saadaanko me se sydän sieltä ilman, että me kuollaan. Mutta tältä kertaa morjes.